vähemmän virallista sitten. Olis vielä ollut juttu vaan. Ei! Sitten eikä kaksi ollut. Niin kuin hittele. Lampi! Ei! Lampi! Lampi! En mä vieläkään siitä. Ne ei osaa. No niin. Ehkä sitä. Mitä pitää? Joo, mun keekamassin oli heti ottais kusee kanssa. Kyllä. Voi nyt päästä. Reilän. Joi joi. Mitä ne pokkujiirakilla niin vittu ruma? Kukaan ei ole kuitenkaan pelaa. Se on just vittu kaunis. Mitä sä siis? Nyt sä oot jaakka hakkaa sen, kun on niin ruma pistoli. Moraalinen oikeus. Ihan siinä. Ai. Yeah.
ja muuttaa, niin vaikka saattaakin haavoa, niin muuttaa ikinä. Hyvä paikka tuli. Let's leave. Tohmo mies.